Tän kerran tehtävänä olisi hakea ketsuppia kaupasta. Tässä on semmonen 15 minuuttia aikaa käydä kaupalle, minne mun laskujen mukana ajelee noin 10 minuuttia. Eli pitäisi ihan hyvin kerätä. Kone on valmiiksi lämmin, mä kävin sillä äsken ajamassa. Eli sen suhteen ei ole mitään ongelmaa. Sitten vaan täytyy selvittää, että kerkeekö mun vauhdilla sinne kauppaan ajoissa. 60 tässä reitillä saa ajaa, mutta ei rahkeet vaan ihan riitä vielä. Se on kyllä mukavaa, kun kelkassa on kunnollinen alusta, niin voi painaa menemään niin paljon kuin uskaltaa. Tietää, että se ei ole kelkasta ainakaan kiinni, että ei pääsisi mukaan etenemään. Täältä vaan oikoreittiä pitkin vähän. Toivottavasti ei tulisi nyt autoja. Ei tuu. Tää on kyllä sitten ihan kauhealla patilla tää pätkä. Tää reitti on kyllä vielä huonommassa kunnossa kuin tuntu päivällä oleva. On siinä ja siinä kerkeekö sinne kauppaa tällä menolla. Ja loppupätkä on onneksi aika hyvä. On täälläkin näemme vähän patikkoa. Patikko tarkoittaa siis tommoista pattia. Yleensä niitä patteja on aika paljon peräkkäin, eli siitä syntyy niin viitys patikko. Nyt ei ole enää pitkä matka kaupalle. Täytyy katsoa, että jos kerkeisi sinne asti. No niin, eli kävin shoppailemassa ketsuppia. Hyvin jäi aikaa 5 minuuttia kaupan sulkeutumiseen. Täällä on tosiaan tällainen kätevä säilytysluukku takana. Eli tänne saa tavarat. Näin. Sitten kun tehtävä on suoritettu onnistuneesti, niin takaisin vaan mökille ja sitten pääsee paistamaan takassa ja makkaraa nyt, kun on sitä ketsuppiakin siihen kaveriksi.